Pia Iloselle haluaisin kysyä, että millä perusteella ne asuntoja sai? Ihan jonottamalla. Loppujen lopuksi meni sekunnin murto-osa peliksi, kuka ensimmäisenä ehti lähettää sähköposti rakennuttajan palvelimelle, niin sai kämpän, eli 39 siitä valittiin sitten sekunnin murto-osista. Meillä on Helsingissä semmoinen hitas säännöstely, eli hintasäännöstely, jolla sidotaan rakennuttajaa tavallaan sillä tavalla, että se joutuu myymään ne asunnot siihen hintaan, mitkä on ollut rakennuskustannukset, plus sitten rakennuttajan palkkio. Tämäkin meidän kohde oli tämmöinen hintasäännöstelty. Oli jollakin muilla mielessä kysymyksiä. Saanko täältä kysyä? Olen. Mua kiinnosti lähinnä nyt, jos lyhyt puheenvuoro, millä tavalla. Mä nyt istun tällä paneelissa myös ilmeisesti sen takia, että mä en ollut siinä järjestelykokouksessa mukana, milloin tämä paneeli sitten valittiin, mutta et sinäkään. Joo, sulta kuitenkin ilmeisesti kysyttiin sitten tarkemmin. No joo, mutta sen verran kuitenkin asuntorakentamista on ollut meidänkin toimistossa ja kiinnostavia kohteita. Mua kiinnosti se Pia-esityksessä, että lapsiperheet muuttaa kerrostaloon. Meillä on Espoossa suunniteltu kortteli, missä sinkut rakensi omakotitalomaisen ryhmärakennuttamishankkeen. Eli tämä on mennyt vähän niin kuin toiseen suuntaan. Miten saitte sen? Ai, sä oot tullut kilpailemassa sitäkin. No niin. Joo, mutta sitten täällä Oulussa meillä on ollut tosiaan nyt Juha-Paavo Mikkosen suunnittelema loft-asuntotyyppi, ja näitä on loft-asunnoista se määritelmä nyt sinänsä jotenkin on vähän kärsinytkin siinä mielessä, että ei enää ole sellaista niin tehdasmiljömäistä ympäristöä niinkään, vaan on hyvin valmiiksi suunniteltu. Että toi oli tosi iloinen yllätys se, että miten Pia Ilonen on suunnitellut näin raaka tilaa, että siis oikeasti sinne on pystynyt vaikuttamaan. Sitten yksi asia, minkä takia varmaan tässä nyt istun, niin on se, että tässä tämä Pikisaaressa tämä tilaisuuskin, mitä järjestetään, niin tuossa tuon Pikisaaren tien toiselle puolelle on ryhmärakennuttaminen käynnissä ja rakennuslupavaiheessa meidänkin kortteli, mihin nyt mä olin yksi onnellinen valittu siihen joukkoon, ja siinä nämä valintakriteerit on myös täällä Oulun kaupungin tekninen lautakunta ja siis tekninen virasto määritellyt, jota aina Pitkänen, kun oli puheenjohtajana, nyt on myös täällä läsnä ja voinee kertoa siitä tarkemmin. Ja meillä tosiaan rakennuslupavaiheessa keskiviikkona oli rakennuslautakunnan kokous, jossa käsiteltiin hanketta ja jäi pöydälle ihan muutamasta pienestä museoviraston lausunnosta jostain muusta johtuen, mutta oikeasti todella mukava prosessi ollut. Tämmöinen on ollut mahdollista ja nimenomaan nyt sitten toteutumassa. Ja siinä on ollut aika monen intressit, mitä sitten tavallaan on pystytty yhdistämään. Suunnittelijan näkökulmasta se on kyllä todella haastavaa, että miten sen paletin pitää kasassa. Mutta sitten Pialle sä sanoit siitä, että kaikki siinä kerrostalossa on niinku tilastoitu yksiöiksi. Eikö Suomen tilastot nyt kärsi vähän niinku jollakin lailla? RH-lomakkeisiin pitää kirjoittaa, että mitä sinne. Voitko tähän vastata? No siinä on, kuuletteko te? Tuolla huvisäikö? Okei, no toimiiko tää tällä? No niin. No siinä on sitten se, että kun sitä ei oikeastaan kukaan kontrolloi sitä, että minkälaiseksi sä oikeastaan rakennat sen asunnon. Että vaat sä sinne 3 huonetta vai 2 huonetta vai 10 huonetta. Ja se olisi aika monen rumpa sitten koko ajan muuttaa yhtiöjärjestystä sen mukaan, minkälaiseksi asukkaat nyt sitten rakentaa. Tämä nähtiin semmoiseksi, ja asuntokauppalaki ei tässä ole mikään este tässäkään asiassa, etteikö ne voisi olla sitten yksiöitä.
Et toki nyt kun mä oon huomannut, että siellä joku on myynyt asuntoa, niin ihan niin kuin härskisti sitten vaan niin kuin, niitä myydään 5 huonetta ja keittiö ja niitä yläkerran huoneita, mitkä on kaavassa määritelty parvityyppisiksi tiloiksi, niin niitäkin kutsutaan sitten näissä myynti-ilmoituksissa asuinhuoneiksi, vaikkei ne lain mukaan täytä asuinhuoneiden määrittelyä. Mutta tämä on vähän sillä tavalla anarkistinen, että tämä ehkä todistaa, että lisää vapauksia vaan pitäisi tuohon asuntojen toteuttamiseen niin kuin tuoda. Että tosiaan niin kuin kysymys siitä, että miksei niitä päivitetä, niin on just tämä, että olisi se aika hankalaa niitä sitten määritellä, minkälainen on se lopputuote. Kun ei ketään edes pakoteta rakentamaan sinne mitään, vaan se todella voi niin kuin sen retkikeittimen ja patjan sinne tuoda. Tarkennatko puhuit niistä vapauksista? Vapauksista? Niin, No, ehkä koko toi Uusloft-projekti niin kuin osoittaa sen, että kun aina sanotaan, että on liian tiukat määräykset ja näin, niin no, mä oon osittain sitä mieltä, että joskus määritellään kaavoissa aivan liian tarkkaan, että minkälainen talo pitää tiettyyn paikkaan rakentaa, mutta mulla on kaavoitusarkkitehdit sanonut, että asiahan on näin, että jos Suomessa olisi pelkästään hyviä suunnittelijoita, niin ei kaavamääräyksiä tarvittaisi ollenkaan. Mutta sitten kun on sitten niinku semmoisia toteuttajia, jotka oikeastaan pyrkii sitten vaan niinku ahnehtimaan rakennusoikeutta tai suorittamaan sen toimenpiteen niinku mahdollisimman tehokkaasti ja piittaamattomasti, niin heitä varten, jos oikein kärjistetään, nämä tiukat määräykset. Mutta kyllä ainakin niinku tässä, kun olen parikymmentä vuotta tätä ammattia harjoittanut, niin olen todennut, että kun rakennus suunnitellaan hyvin, niin silloin arkkitehti on yhteydessä virkamiehiin, rakennusvalvontaan ja muihin virastoihin, jotka tätä rakentamista säätää ja määrittelee. Ja silloin pystytään niin kuin myös soveltamaan näitä määräyksiä ja lakeja aika hyvin, mikä mun mielestä osoittaa hyvin tämän, että miten rakennusvalvontaviraston päällikköä myöten niin kuin tässä tulkittiin tiettyjä asioita tuon meidänkin Uusloft-kohteen hyväksi, mikä siinä riittää. Että on ollut niin kuin rakennusalalla paljon uskomuksia, että silloin kun mä tein sitä kierrosta tuolla kyselin, että lähdetäänkö tekemään, niin mulle tosiaan sanottiin, että lait ja määräykset estää, että pitää olla keittiöt valmiiksi rakennettuna. Pitää olla huoneet valmiiksi rakennettuna. Mähän tällä prosessilla osoitin, että ei ne pidä olla. Että tästä on varmaan ympäristöministeriössä tai jossain jo 90-luvulla niin tehty sellaisia sääntömuutoksia, mitkä on poistanut tämmöiset esteet, mutta niitä ei ole tehty niin kuin tavallaan näkyviksi toteuttajille, että ei ole mikään pakko. Mikä oli vielä jatkokysymys? No joo, tämä on mielenkiintoinen aihe. Sikäli nyt varmaan oma elämäntilanteen mukaan niin keskeisesti ollut mukana nyt tässä rakentamisessa. Mulla on muutama epäilys tullut tavallaan meidän projektin suhteen, että muun muassa Nordea ei myöntänyt taloyhtiölle tosiaan lainaa ja ilmeisesti tämä on nyt kysymys, että onko siinä rakennusliikkeet, niiden kate tavallaan jää aika pieneksi se, että jos ei sitä saada rakennettua valmiiksi asti ja se hinta tavallaan sinne, mihin se on noin totutusti tavallaan rakennusliikevetoisesti Suomessa, eli kerrostalorakentamisessa varsinkin totuttu. Ja sitten toiseksi onko siellä Finanssialan keskusliiton ja rakennuttajien välisistä sopimuksista kysymys, että tavallaan ne riskeihin vedotaan, mutta meidänkin taloyhtiössä ei ne riskit ole sen kummempia kuin sitten tavallaan se on viime kädessä asukas maksaa siitä. Tämä on niin kuin mulle se yksi mysteeri, mihin mä haluan uskottavan vastauksen. No niin, yritin äsken selventää tuossa. Ei tässä ole mitään semmoista, että olisi rahoittajat tai rakennusliikkeet sopineet. Näitä kohteita, niin kuin kerron, niin on toteutettu niin, että rahoitetaan niitä osakkaita. Että se on sen takia, että jos lähdetään nyt
tämmöistä ryhmärakentamishommassa taloyhtiötä suoraan rahoittaa, niin tämä lainsäädäntö on vielä kesken, niin se on jopa vastoin asuntokauppalakia. Kyllähän se on niin periaatteessa, jos otetaan näin, jos ne hommat on kunnossa, niin mikä ettei. Sehän on vaan sitten semmoinen solidaarinen vastuu sitten kaikilla, mutta tällä hetkellä, jos lähtee niin rakennusliikkeen ammattirakentajien toimesta toteuttamaan tämmöisiä taloyhtiöhankkeita, niin siellä on kuluttajan, ostajan suojana tämä RS-kuvio, ja tätä ei ole näissä ryhmärakentamisissa hommissa. Haluaako Marko? Joo, mä tähän katteeseen, kun otit siihen kantaa. Se on ihan sama, missä meillä on se luovutusraja, onko se harmaassa pinnassa vai maalatussa pinnassa. Meillä on Pietarissa, valmistuu 1000 asuntoa ja siellä toimitaan ihan sillä tavalla. Suomessa on tämmöinen tapa ja mun mielestä on hyvä, että avataan, toimitaan pioneerina näissä asioissa. Yllätyksenä tuli kyllä itsellenikin se, että teoreettisesti ne on tehty ja sitten suomalainen on, joka lähtee toteuttamaan niitä. Ne vaatii, kun lähdetään ravistelemaan totuttuja kaavoja, ne vaatii pitkäjänteisyyttä, terrorimästä otetta ja on hyvä, että avataan näitä erilaisia malleja. Mutta sitten taas toisaalta se, että kun siellä sitten harmaasta pinnasta lähdetään itse kukin työstämään sitä omaa lokaalia siellä, niin että se valmistuu tiettyssä ajassa, että siellä osa, sit kun saa se valmiiksi, niin osa on vielä tekee, niin tietysti ne rakennuksen äänet sieltä kuuluu, että se tietysti tässä on, mutta sehän lisää sitä yhteisöllisyyttä. Joo. Ja toinen niin vähän isompi asia, kun katsotaan isosta kartasta tätä ihmiseloa, elinkaarta. Nykyihmiset elää 90-100-vuotiaiksi ja jos ajatellaan, että 25-30-vuotiaana me ollaan koulut käyty ja opiskeltu. 25-30 65 vuotta on se työelämäaika. Ja 6-5 sinne 90-100 on sitä eläkeaikaa. Niin millä tavalla me niin kuin asutaan? Tämä on niin kuin selvästi 3 eri jaksossa tämä meidän elinkaari ihmisessä. Millä tavalla me asutaan? Että jo pienistä pitäen me ollaan oltu omakotitalossa, sitten opiskeluaika tulee olemaan siellä kerrostalossa, ensikoti on ehkä, ensiperheen koti on siellä rivitalo, ehkä taas siellä loft-asunnossa tai sitten omakotitalossa, eläkeikä pääosin ollaan sitten kerrostalossa. Eli tavallaan tämä ihmisen ja elämän kaari niin kuin pohjautuu useista eri malleista ja tavallaan siitä polusta, mutta tavallaan sitten tulevaisuudessa meidän nykyinen nuoriso, se on erilaista kuin me ollaan, koska heille on vapaa-aika tärkeää. Nykyaikana meidän tiedon siirto ynnä muu kulkee tässä ja tavallaan se työpaikkakin on tässä, mutta onko työpaikan ja sitten kodin välinen rinnakkaisuussuhde, että ne on melkein sama jossain vaiheessa joillakin toimialoilla. Ja nykynuoriso, se haluaa vapaa-aikaa, tai tulevaisuudessa 2020 eteenpäin, niin ei ne ole 8-16 työskentelijöitä. Ne tekee töitä silloin, kun harrastuksiltaan ehtii. Eli tavallaan me työnantajanakin ollaan sitten, ja tavallaan se vaatii sitä kodilta ja muutenkin sitä asumisesta jotain ihan uutta. Ja näihin pitää niin kuin tavallaan sinne tulevaisuuteen mennä. Ja tämä on yksi, loft oli yksi, hyvä. Ja sitten tavallaan vielä tähän ryhmärakentamiseen, joka tulee, että siinä kun otetaan tämä suunnittelu, eli se ryhmä on hyvä, kun se on jo alusta siinä mukana ja sitoutunut, talous on katsottu pankin kanssa ja lähdetään työstämään. Ja silloin asiakas tietää tarpeensa, tämä ryhmä tietää tarpeensa ja siinä mukana oleva projektipäällikkö ja arkkitehti tietää myös tavallaan reunaehdot sille tulevalle talolle. No silloinhan me saadaan tähän muun muassa nämä huoneistokohtaiset saunat voidaan yhdistää niin, että saadaan kylpylätilat ullakkokerrokselle, josta on hyvät näkymät, harrastetilat, yhteiset, kotiteatteritilat yhteisessä talossa ja muuta sellaista. Eli tavallaan silloin me luodaan vähän niin kuin sitä pihapiiriä kuin mitä ennen vanhaan on ollut että ollaan niin kuin samassa talossa ja se antaa niin kuin enemmän siitä ja mahdollisuuksia siinä elämisessä, eikä siinä pitempään siinä elinkaarissa. Joo, tämä oli mielenkiintoinen, mikä Marko otti esille. Varmasti niin kuin ihmisten
arvot ja asenteet, tapa elää on muutoksessa. Mä toissa päivänä, oliko se tiistaina, olin kuuntelemassa yhtä esitystä, missä hyvä konsultti kertoi niin X- ja Y-sukupolvesta. Y-sukupolvet ihmiset ovat syntyneet vuoden 77 jälkeen, näin hän kertoi, 77 jälkeen. Ja aivan erilainen tapa suhtautua työelämään ja varmaan asumiseen. Ja se on vain erityyppistä, että saa nähdä, miten se vaikuttaa sitten asumiseen kaikkinensa. Tuosta asumisesta kaikkinensa, kun mä kerroin tuossa alussa myös, mitä mä itse ajattelen, niin kyllä mä, onko täällä muuten monta arkkitehtiä tai arkkitehdiksi opiskelevaa? Mä arvasin, oli sen näköistä nyt, että nyt mä arvasin. Ei vai tässä niin kyllä mä ihailen kumminkin asuntosuunnittelussa näitä 5-60-luvun pohjaratkaisuja. Sääliksi käy vähän nykyään, kun tulee näitä tehokkaita neliöitä ja pieniä kanakoppeja, 7 neliöitä makuuhuoneja ja näin poispäin. Että kyllä mä sanon, että pitäisi olla avaruutta. Että tuossa vanhempani asuvat Seppo Valjuksen suunnittelemissa lohitaloissa, niin siinä on vanhaa kunnon kerrostalon pohja. Vaan niin hirvittää tämä rivitalot vetään kanssa, niin kuin, että 5 metriä seinästä seinään 2 kerrokseen 74, josta 10 menee porras käytävään. Tässä olisi haastetta tulevaisuudessa. Miksi pitää rakentaa niin ahtaasti? Marko Palonen halusi heti vastata tähän. Joo, kiitos. Se on totta, että jos on karkeasti 54 kolmio, niin kyllähän siinä huonekoot on erikoiset ja siis epämukavat ja ei se vaan toimi. Mutta nyt tällä hetkellä asiakkaat, siis maksavat asiakkaat, ne on tietoisia, että mitä tullaan ostamaan, mitä halutaan. Ei meillä ole tekijällä, ei ole varaa lähteä kokeilemaan jäätä ja jättää tyhjiä asuntoja tuonne pitkäksi aikaa. Eli kyllä ne asiakkaat päättää, mitä tullaan tekemään, minkälaisin konseptein. Ja sieltä tämä niin vaan, tämä on sitä toimintaa. Toinen asia, mä samalla sanon, kun tämä ikäjakauma niin kuin on ja niin kuin Oulussakin on hyvä lähteä, niin siitä, että kun lähdetään kortteleita suunnittelemaan, niin olisihan se hienoa, että meillä siellä olisi eri korpuusta, varsinkaan ei keskusta-alueella. Keskusta-alueet on ihan, ja täällä pitäisikin olla korkeata ja hyvä tyylistäkin osittain. Niin, vähän niin kuin tuolla sellaisella alueella, mistä pystyttäisiin saamaan vähän niin kuin sun Westendi, niin että siellä olisi 1 kerroksista, 2 kerroksista, olisi eri kerroksissa, on eri senioriasuntoja. Eli tavallaan tämä ihmisen elinkaari olisi myös siinä korttelissa katsottuna. Ja sitten se luo sitä pihapiirin tunnelmaa, mitä niin kuin halutaan, mikä on niin kuin helppoa ja hyvää elämää. Sukulaiset katsovat toisiaan, että siellä on 2 sukupolvea, jos hyvin käy, niin 3 sukupolvea asustaa sillä alueella. Että tätä niin kuin halutaan, yhteisöllisyyttä. Mikä Huttaa halusi jatkaa? Joo, vähän liian monenkin haluaisi tarttua. Ei. Täällä on nyt vähän liian kovia puhujia mun rinnalla sinne. No joo, ensinnäkin mun mielestä tämä suomalaisuus on erittäin hyvä asia siinä, että Suomessa varmaan ollaan miehiä ja naisia siinä, että täällä onnistuu ja tuodaan niin toteutukseen asti. Ja mä sitä ilmapiiriä oikeastaan niin itsekin kannatan ja on kannustamassa, että just mitä Piakin kertoi tässä esimerkissä. Ja mä luulen, että Oulussa varsinkin meillä tuntuu siltä, että semmoinen ilmapiiri, että täällä tapahtuu. Ja toinen asia sitten, mitä ajattelin kommentoida, niin tietynlainen lokeroiminen mua ärsyttää suunnattomasti. Puhutaan eri ikäryhmistä, eri sukupolvista, niiden totutuista tavoista. Kaavoituksessa on lokeroitu nyt eri asiat eri alueille. Ja tavallaan mä nyt siinä Kalevan jutussa tänä aamuna, mikä julkaistiin, niin siinä tavallaan kun kerroin sitä, että miten Keski-Euroopassa vanhat kaupungit, vaikka Overwinterthur siinä mainitsin ja muitakin, siis lukuisia kaupunkia, missä on 1500-1600-luvun rakennuksia jäljellä. Ja siellä on hevostallit, asuminen, koulut, palvelut, kaikki samassa kylässä sekaisin. Se on hirveän idyllistä.
asumismuotoa ja sitten se, että miten ihmiset, se vaikuttaa siihen yhteisöllisyyteen ja elämäntapaan, että ihmiset hymyilee, ne tervehtii, ne saattaa tulla veneellä vastaan jossain purossa ja niin edelleen. Ja mä luulen, että niin se on tullut, siis se lokeroiminen niin johtaa siihen, että miten eri ikäryhmät pitäisi asua tai minkälaiset ihanteet, arvot niillä on. Mutta tässä Pikisaaren korttelissa meillä on kaiken ikäisiä ihmisiä, niille on kaikille tullut ihana koti, siis sille, nyt vielä paperilla, mutta siis sille, että niiden toiveet on pystytty sinne mahdollistamaan. Ja sitten jutun ohi. Mulla oli jotain muutakin vielä tohon, mutta tietyllä tavalla niin on siis toi rakennusliikkeelle lähinnä, että usein apua tai neuvoja kysytään kiinteistövälittäjiltä. Ja sekin on yksi asia, mikä täällä on siis sille, että mikä asunto myy. Mutta miten semmoinen voi myydä, jos ei sitä ole tarjolla? Ja se rohkea koko kokeilu aina siihen vedota, että se ei mene kaupaksi tai niin edelleen. Meillä on jotain loistavia pohjia tehty rakennusliikkeelle. Rakennusvalvonnassa ollaan tarkastusarkkitehdille esitetty, niin Esa Kauppi on kommentoinut, että loistavan näköistä pohjaa ei ole tullut moneen vuoteen tämmöisiä vastaan, mutta täytyy sanoa, että teille tulee rakennusliikkeestä vastausta, että näin myy, että näin joutuu vielä muuttamaan. Ja valitettavasti hän oli oikeassa. Ja nyt sitten nimenomaan sitten se, että miksi aina tehdään liian valmista ja tietynlainen koodikieli löytyy siinä asuntomyynnissä, että sitten kun sä saat sinne pitkän listan, että on kodinhoitohuonetta, saunaa ja arkieteistä ja kuraeteista ja vanhempien makuuhuonetta ja kaikenlainen se koodiviidakko, että just se raaka tila, mikä saa käyttää vapaasti, niin sillä tilalla olisi itseisarvo ja tavallaan myös muutojoustavuus. Että se ei ole mun mielestä sille, että tietty elämänkaari muutellaan eri paikkaan asumaan kerrostalosta, opiskelija-asunnosta johonkin muualle, vaan se just näin niin kuin Pia sanoi, että silloin kun siinä on omat näpit pelissä, niin sitä ollaan ja pysytään ja asunto mukautuu sen elämäntavan mukaan. Mulla tuli tuosta vaan vähän vielä jatkoon mieleen, niin että kun nuoret nykyisin ei enää tyydykään ostamaan sitä yksiötä, kaksiota, niin ne ostaa mieluummin jonkun 3 huonetta ja keittiön. Ainakin mitä mä tunnen nuoria parikymppisiä, 30-vuotiaita, niin mieluiten ostetaan se. Niin sehän alkaisi, että sillä saisi jo sitä raakatilaa ehkä sen elinkaari asumisen ajaksi. Eli kun ostaisi raakatilaa, niin pystyisi tekemään semmoisen. Siellä. Niin, tästä tuli sinänsä mieleen tästä asuntojen huonoista myytävistä pohjista, mitä niihin käytännössä tulee, kun mennään siihen tylsään ikään kuin varman päälle pelaamiseen, niin eikö se todella olisi kaikkein helpoin myydä semmoista, missä ei ole mitään sisällä? Että se olisi tyhjä, niin sitten se menee varmasti kaupaksi, kun sinne saa tehdä itse sen sisällä. Saanko vastata tähän? Tämä on semmoinen juttu, että kyllä monet haluaa ostaa valmista. Ei osata tehdä remonttia eikä osata tehdä loppu, jos saa. Ei pysy vasarakäin sekä miten ruvinassa ja väännetään. Pikkusen karrikoin. Varmaan tarpeita on monenlaisia, hyvä olla erilaisia, mutta ei varmaan enempää. Tuosta kaavoituksesta mä sen verran haluaisin sanoa, että mä ihmettelen välillä tätä kaavoitusta, en pelkästään Oulu, vaan monessa muussakin, että miksi se pitää niin tehokasta olla. Että mä itse asiassa kaipaisin tämmöisiä omakotiasumisen tai kerrostaloasumisen kaavoja, asemakaavoja, jotka ei ole pelkästään tämmöistä ruutukaavaa, jossa katsotaan ikkunasta toista seinää. Että kyllä mä sanon, että tuossa tuo Alvar Aallon asemakaava Toivonimessä on loistava kerrostaloasumisen kaava, jossa ei tarvitse katsoa ikkunasta seinää, vaan on limittäin ne talot ja semmoista ei ole osattu Oulussa kaavoittaa sen 50-luvun jälkeen. Ihmettelen kyllä suuresti. Samaten sitten, jos ajatellaan hyvää pientaloasumisen kaavoja, niin kannattaa mennä käymään Katinkullassa, niin siellä on osattu sijoitella kyllä nämä loma-asunnot hyvin miellyttävällä tavalla. Semmoisessa voisi asua ihan niin kuin pysyvästikin. Ja sitten tämä Tapiola, missä aikanaan asuin, niin kyllä siellä on se kaavahommat
50-luvulla niin huomioitu niin hyvin, että ei ole siihen pystytty nykyään enää vastaamaan. Pikkusen mun pitää heittää tämmöistä karrikoida, mutta nämä on mun mielipiteitä. Mä voisin taas sitten puhua vähän rahoituksesta, joka ei ole ollenkaan mun erityisala vastavuoroisesti. Mä kuulun vaan, että monessa seminaarissa niin käytetään tätä mun raakatilataloa niin kuin esimerkkinä, kun keskustellaan ryhmärakentamisesta. Että jos tehtäisiin niin kuin ryhmärakennusprojektina kerrostalo, niin siinä ne asukkaat joutuu jakamaan kaiken riskin, mistä tässä oli teidän puheenvuoroissa kanssa, ainakin sun, niin kysymys. Ja silloin ne on käyttänyt jotkut luennoitsijat kuulemaan hyvänä esimerkkinä sitä meidän taloa. Et siinä tosiaan kun rakennuttaja rakensi sen raakatilan ja sen rakennuksen rungon, nehän on siinä asiantuntijoita siinä rakentamisessa. Eli jätettäköön se, joka ne osaa, niin sille, joka sen osaa. Niin ja sitten asukkaat lähti siitä oman kodin sisustamisesta. Mutta jos nyt ajatellaan niin, että siinä rungon rakentamisessa olisi käynyt joku katastrofi, niin kuin muuten meidän talous kävi. Se oli sitä noususuhdanteen loppumetriä, jolloin katto vedettiin rautanaulalla täyteen reikiä ja se kastui ja homettui ja niin edelleen. Niin, siinä oli se onni, että tämä ei kaatunut sit meidän osakkaiden niskoille, vaan sen rakennuttajan, joka oli niin kuin huonosti hoitanut hommansa eli jättänyt valvomatta. Niin tätä on vaan kerrottu niin kuin semmoisena esimerkkinä, että jos tämä olisi ollut niin kuin ryhmärakennuttamisprojekti, tämä meidän kerrostalo, niin silloin tämä korjaushommat olisi kaatunut kaikkien onnettomien osakkaiden niskaan. Tässä oli tämä, niin kuin, tämä oli tämmöinen, tätä on käytetty niin kuin esimerkkinä näin. Ja sitten toinen kommentti tähän ryhmärakentamiseen, joka ei ole mulle vielä tuttua. Mulla on vasta nyt ensimmäinen ryhmärakennuttamisprojekti menossa. 7 perhettä rakennuttaa 4 paritaloa. Ja se on, mä oon seurannut sitä alusta asti, niin siinä vaihtui porukat alussa, koska ne ei saanut pankista lainaa. Eli tämä on, niin kuin sä sanoit, varmaan niin kuin kehitteillä nämä ryhmärakentamisen niin kuin systeemit, että tällä hetkellä on se tilanne, että ne kaatuilee vähän siihen, että ei saa sitä rahoitusta. Näin nämä kommentit. Meillä on nyt yleisöllä useampiakin kysymyksiä. Mennään tänne puolelle. Pia Iloselta olisi halunnut kysyä, että kun tämä oli niin tavattoman suosittu ja tuli tuhansia hakijoita, että onko jatkoa seuraamassa sun toimesta tai jonkun muun, tiedätkö, että onko näitä lofteja nyt tulossa? No varmaan Osloon ja Tukholmaan ja kaikesta päätellen mä oon niin kuin jakanut tätä know-howta nyt hirveästi kaikille muille ja toivon, että sitä on tulossa. Multa ei ole kukaan tullut pyytämään, mutta mä oon tosi iloinen, jos tämä niin kuin tauti leviää seuraavan 20 vuoden aikana. Että se rakennuttaja, joka toteutti tuon pilottikohteen, niin on nykyään enemmän ryhtynyt niin kuin kiinteistösijoittajaksi eikä enää hirveästi rakennuta niin kuin omistusasuntotuotantoa. Ja sitten siihen meidän taloon tuli täysin tästä niin kuin konseptista riippumatta niin näitä rakennusajan virheitä, jotka koituu aika raskaaksi sille rakennuttajalle tai rakennuttajakonsultille, joka oli siinä mukana. Et en ole suunnittelemassa valitettavasti enempää. Hei, näkisikö panelistit mahdollisena sitä, että olisikin rakennusliikevetoista ryhmärakentamista? Tarkoittaa tällä sitä, että asiakkaat olisi olemassa, eli ei tarvitsisi tehdä kasvottomille kuluttajille kämppiä, vaan olisi jo tietyt toiveet ja heille tehtäisiin sitten omat talot. Tarkoitatko omakotitaloja vai? Voi olla kerrostalo. Joo, hyvin. Ilman muuta. Mitä sitoutuneempia ja aikaisessa vaiheessa pankkiasiat kunnossa, niin ei muuta kuin menoksi. Tämmöistä on yksi hyvä esimerkki tuolla Helsingin Arabianrannassa. Se on jo aika vanha projekti. 60-vuotiaat Yleisradion toimittajat perusti porukan ja päätti tehdä semmoisen loppukiritalon. Ja silloin ne palkkasi siihen konsultiksi ison rakennuttajan eli Saton, joka sitten toteutti sen just tällä tavalla, niin kuin mitä sä peräänkuulutat.
Mä en tunne sitä projektia tarkemmin, mutta kyllä ne pilottitoimittajat on sanonut, että se oli hyvin raskas projekti toki. Että kyllähän tämmöinen rakennuttaminen, niin kuin Matti Meikäläiselle, niin on semmoinen ala, joka on hyvin vaikea ja hankala. Että mä oon nähnyt tässä ryhmärakennuttamisprojektissa, että vaikka siihen palkattiin niin kuin projektipäällikkö, tämä 7 perheen systeemi, missä mä oon nyt mukana arkkitehtinä, niin silti niin kuin mun ajasta on mennyt hirveän paljon siihen, että mä kerron näille asukkaille, että mitä on suunnittelu, mitä on niin kuin suunnittelun eri vaiheet ja sitten nämä toteutuksen eri vaiheet ja kaikki, että mä käyn sitä niin kuin suunnittelun ja rakentamisen prosessia läpi. Eli silloin niin kuin näissä ryhmärakentamishankkeissa on hirveän tärkeää, että silloin niin kuin asukkaalle niin kuin valaistaan tätä, että mitä tämä on tämä rakennuttaminen, mitkä on sen riskit ja mitkä on sen vaiheet ja mihin pitää satsata ja mitä on suunnittelu ja kaikki tämä, koko tämä, se on aika vaikeaa. Ja täällä on seuraava. Joo, päivää kaikille. Olen Sipi Hintsanen, Oululainen arkkitehti ja mulla on tämmöinen kysymys panelisteille ja meille kaikille, kun on hyvin mielenkiintoinen ryhmärakentamiseksi, jos voi kutsua kohdetta kuin asunto-osakeyhtiö, jolla on korjausvelkaa vaikka 50%. Eli jos sitä myydään sivistymättömälle ostajalle asunto, niin myyntihinta voi olla vaikka 2300 €, mutta toki sitten jokainen ostaja sen saa selville, että sitä voi olla vaikka 1000 € neliölle sitä korjausvelkaa. Niin kun jokainen kerrostalo tai ylipäätään mikään talo ei ole ikinä valmis, että se on sinänsä vain prototyyppi, jota sitten voi kehittää kovasti eteenpäin, että puuttuu hissiä ja puuttuu parveketta tai parveketta on liian pieniä. Niin, eli korjausrakentaminen osana asuntorakentamista ja sitten tämä valtava korjausvelka, joka tässä maassa on, niin miten te näette, että mikä on tulevaisuus Suomen rakennuskannan suhteen? Ajetaanko traktorilla alas ja tehdään uutta vai korjataan ihan loputtomia ja tehdään aina vaan energiatehokkaampaa lähtökohdista, jotka joskus on täysin niin kuin mahdottomia? No joo, toivottavasti ajetaan myös traktorilla matalaksi. Ei niistä kaikista saa kyllä kalua. Ja korjausrakentamisen määrä, niin kuin tiedetään, niin tulee kasvamaan tulevina vuosina todella kovasti Suomessa, ympäri Suomea, niin myös Oulussa. Se on selvä. Ostajan kannaltahan asuntokauppalaki tietenkin selvittää ja kertoo sen, että kyllähän myyjät joutuu valottamaan sen, että mikä on velaton kauppahinta. Siinä on sitten huomioitu se lainaosuus. Ja toisaalta nykyään olen ajatunut oman asunto-osakeyhtiön hallitukseen ja siellä on nyt taas sitten lainsäädännössä tämmöistä pitää olla taloyhtiöille myös nämä suunnitelmat tulevista investoinneista, onko se 5-10 vuotta taitaa olla tämmöinen, että kyllähän sieltä näkee sitä, että mitä korjaustarpeita on tulossa ja nythän Oulussa on jo keskustassakin ja monessa muussakin niin hyvin paljon tehty näitä linjasaneerausurakoita ja kyllä tämmöinenkin asia on hyvin merkittävä selvittää, jos ostaa vanhaa asuinhuoneistoa, että onko taloyhtiössä tehty tai tulossa linjasaneerausurakka. Se ei muuten ole mikään halpa juttu eikä helppo juttu. Yksi nopea sarkastinen kommentti tuohon, että mua huolestuttaa nämä uudisrakennuskohteiden korjauskustannukset. Takukustannukset vai mistä? Kun jossain vaiheessa rakennettiin ainakin Helsingin seudulla, kun se kuumeni niin pahasti, niin huonosti, että ne vuotaa, siis Arabianrannan talot vuotaa ja Ruoholahden talot vuotaa ja sitten niitä korjataan seuraavat 20 vuotta. Mutta tämä on ehkä tämmöinen marginaalinen kommentti, mutta tuli pahan mieleen. Tämä rakentajat Pohjois-Suomesta ei toimi. No niin, tervetuloa. Olisi kysymys tuosta Pia-Edoselle. Mä tuosta asunnosta tai asuntorakentamisen myynnistä en tiedä hirveän paljon, mutta tuntuu, että aina puhutaan neliöhinnoista. Niin olisi mielenkiintoista tietää, että mikä se neliömäärä oli sillä talolla, sillä 5 huonetta ja talousrikaisena, joka lähti siitä, tai jos se myytiin just siitä raakatilasta. Kun musta itseäkin miettii, että millä tavalla tuommoisen pystyy sitten tosi kiinnostava tuo raakatila, mutta miten se pystyt sen neliöhinnan siitä määrittelemään?
Tai mikä on sellainen hyvä tapa, millä sä kauppaat sen muulla kuin 4 hinnalla? Jääkö kuutioilla? Joo, mä suosittelisin kanssa kuutioihin siirtymistä. Tuossa oli tosiaan, mä maksoin, siis mä nyt sanoin teille avoimesti, että 300 tonnia, koska niin kuin tiedetään, Helsingissä asunnot on yli 2 kertaa kalliimpia neliöhinnaltaan kuin täällä teillä Oulussa. Näin mä luin lehdestä aamulla. Onko se 3-kertaisia Helsingissä? 3-kertaisia Helsingissä. Kuitenkin 300 tonnia maksoin tuosta mun 81 neliöstä, enkä maksanut tavallaan ikään kuin mitään sitten niistä parvitiloista, menikö mulla 30-40 tonnia niin, mutta näin jo aivan outoa meidän talossa määritellä neliöhintaa. Tuosta neliöhinnan määrittämisestä, niin kyllähän sitä asiaa määrittää taas hyvin voimakkaasti lainsäädäntö, että mitkä on ne viralliset neliöt ja sen mukaan se lasketaan sitten. Onhan meillä vaikka täällä Oulussakin, taitaa olla tuolla Kaukovainilla rivitalo kohteita, jos on tämmöinen maanalainen kerros, niin niitä neliöitähän ei lasketa, kun kerrotaan sitä asunnon keskimääräistä neliöhintaa. Se menee sen virallisten asuinneliöiden kerrosalan mukaan. Toisaalta mä oon kyllä kuullut kiinteistövälittäjien sanovan, että tässä nyt oikeastaan on niin ja niin paljon neliöitä ja sen takia, että tämä on niin ja niin kallis. Ja siinä on laskettu nimenomaan ne neliöt mukaan, joita pankissa sitten... Totta kai ne lasketaan. Ne lasketaan mukaan, kun määrittää kokonaisen kauppahintaa, totta kai. Mutta siihen viralliseen neliöhintaan, niin siihen sitä ei saa laskea. Nostaahan se, tietenkin kun sulla on siellä parvia, niin tietenkin se nostaa sen kokonaisarvoa. Siinä on oleskelutilaa enemmän kuin jos sitä ei olisi. Minua kiinnostaa Sipin nostama kommentti myös näistä korjausrakennuskohteista. Mä oon miettinyt joskus sitä, että Helsingissäkin mitä nyt on liikkunut komeita jugendtaloja ja muita. Mä oon miettinyt, mikä tuo niinku oikeasti niinku reaali hinta on noilla kiviseinillä ja kaikilla ornamenteilla ja kaikilla muulla. Että kyllähän tuommoisen niinku tavallaan se raakahinta, mikä tulee niinku siitä talosta, talon rakentamisesta ja materiaaleista. Mutta kyllähän ne on niinku aika lailla mielikuvilla asunnot myydään, mielikuvat ja tavallaan sellainen ei mitattavissa olevat asiat määrittää sen asunnon hinnan. Ja kysyntä ja tarjonta siinä kuitenkin on se. Yksi keskeinen asia on sijainti. Ja tällä hetkellä, mitä nyt tuossa meidän ennen seminaarin alkukeskustelujakin vähän puhuttiin korjausrakentamisesta, niin kiinnostavaa on esimerkiksi Oulun kaupungin keskustan Kallioparkin junnaaminen paikallaan, millä tavalla se epävarmuus on kaikista kalleinta aikaa mun mielestä. Ja se, millä tavalla jotkut parkkivaatimukset, pysäköintivaatimukset kaavassa, niin asunto-osakeyhtiöillekin jyvitetään Kallioparkista niille tietty määrä autopaikkaa, joiden hinta on kohtuuton. Siis ne pyörii 50, noin 70 000 euron paikkeilla yhden autopaikan hinta. Ei mikään taloyhtiö pysty tällaiseen lähtemään mukaan. Ja mun mielestä se niinku on tietyllä tavalla, joka tapauksessa niinku ei voida sitä raakaa materiaalia, työtä ja semmoista arvottaa pelkästään, vaan kyllä se on imago ja tavallaan se sijainti ja muut, mitkä määrittää asunnon hinnan. Ja keskusta-asunnot on aina kautta historia, vaikka ne rakennettaisiin jopa uudestaan, kiveltä uudestaan, niin niillä on aina tietty arvo ja se tavallaan niin kuin on tietyllä tavalla sijoitusmielessäkin. Mä nyt taas menen tänne pankkimiehen tontille tässä välillä, niin sijoitusmielessäkin ne on yleensä ollut aina kyllä niin kuin kestäviä, kannattavia kohteita. Tähän varmaan voit lisätä tai oikaista, mutta toi oikeastaan, no Sipillä sulla ilmeisesti jatkokysymys tähän. On, joo. Joo, hei taas ei oikeastaan jatkokysymys, vaan semmoinen raha-asia, että se on jännä, että jos ajatellaan, että kun ostetaan omakotitalo tai pyydetään urakkatarjoajat omakotitaloista, niin paljonko se voi olla se hintavaihtelu? Se on ehkä jotakin 5% jo aika hurja kalleimman ja halvemman välillä, jos toimitussisältö on sama. Mutta tästä korjausrakentamisesta itse asun 40-luvun lopulla rakennetussa 4 huoneiston pienkerrostalossa tuossa lähellä keskustaan täällä Oulussa, niin meillä tehtiin julkisivun remontti, niin saatiin
11 tarjousta, 14 jätettiin, tai niin tarjouspyyntöä jätettiin, ja saalis oli tosi hieno. Se oli tuossa pari vuotta sitten, kun oli tuo suurremonttu, niin se oli erinomainen aika teettää tämä julkisivuremontti, niin hinnat oli, sisällöt oli aivan samat, joka tarjouksessa oli hyvin laaditut, kaikki tarjoukset, niin oli 37-110 000 euroa. Otettiin sitten toiseksi edullisin ja se on tehty kyllä lähes täydellisesti niin öljymaalia ja sitä rataa, niin, että miten sitä niin kuin voidaankin yrittää vedättää. Että jos se tilauskirja on täynnä, niin olisi parempi olla jättämättä sitä 110 000 tarjousta. Sitä ajettiin semmoisella 500 sarjan Mersulla ja ladon oven kokoisia miehiä ja kättely oli kuin semmoinen kylmä lapane. Se oli kyllä jännä. Niin, eletään markkinaehdoilla ja ette ottanut kuitenkaan edullisinta tai halvinta. Siinä oli ihan justiinsa tullut markkinoille tämä toimija, niin sen takia sitten jätettiin, koska ero oli ihan muutama tonni. Joo, tämä on hyvä, hieno valinta, että sellaiset otetaan, joissa on referenssejä, jotka hoitavat vero- ja muut asiansa. Hintahaitari näissä on yleensä, oli sitten korjaus tai uudisrakennus, on suuria, on isoissa hankkeissa ja on pienissä hankkeissa, että kilpailu kannattaa aina. Voidaan sanoa, että kun Pekka tuossa otti omassa esitelmässään, siellä oli että asunnot on Suomen mittakaavassa Oulussa todella edulliset. Ja näin se on. Me ollaan omassakin yhtiössä sitä mietitty, että miten se voi olla näin. Ihan totta. Ja tehdään kustannustehokkaasti ja sitten kun verrataan muualla, niin hinnat ovat korkeimmat siellä, eli myyntihinnat. Ja tietysti siinä on, että Oulun kaupungilla on hinta säännösteltyjä tontteja tuolla laitamilla, joita tehdään tiettyyn myyntihintaan. Siellä on kattoraja myyntihinnassa ja siihen se pitää toteuttaa. Se on hyvä asia siinä mielessä, että on tarjota asiakkaille. Ei kaikki pysty maksamaan 4-5 tonnia neliö. Siellä on alle 2 tonnin toteutushintaa ja se on kyllä edullista, täytyy sanoa, että nehän on silloin rivitaloalueita ja se on sinänsä hyvä. Oulun toinen asia on sitten, miksi ollaan edullisia, niin Oulun talolla on useampi eri rakennusliike. Meitä on 6-70 ja kilpailu on kovaa. Osa on keskittynyt omakotitalo, osa on rivitalo, osa on tietysti näitä kerrostaloja ja muihin. Ja se kyllä pitää sen hintatason kilpailukykyisenä. Mutta se tietysti pitää näkyä myös laadussa. Eli tavallaan se ei tarkoita sitä, että kun on edullista, niin se pitäisi olla huonoa, vaan asiakas katsoo myös ja viidakkorummut kyllä kertoo sitten, että kenen kannattaa luottaa ja minkälaista järkeä tulee ja minkälaista laatua on. Toinen on sitten tämä, että minkälaiset vastuut on. On sitten takuajan vastuut hoidetaan ja myös sitten on tällä hetkellä nämä törkeät tuottamukselliset asiat eli 10 vuoden vastuu. Kolmas asia, mikä on sellainen, on tämä energiatehokkuus ja varsinkin kun otit esille tämän keskustan rakentamisen uudistumisen ja on se totta, että nykyään mennään siihen, että talot ja rakennukset täytyy olla energiakestäviä. Siellä on selvät A-luokan ja muiden energialuokka vaatimukset ja tasot, missä mennään. Ja kyllä varsinkin keskusta-alueella, kun sanoit, tässä tuli esille, että sijoitusasuntona ovat hyvät. Ja jos ajatellaan, että se vastike on sitten tämmöisessä energiatalossa, missä on hyvä energiatalous, niin vastike on sitä kautta pienempi, niin sijoitusasuntona se on erinomainen. Se on hyvä asia, ollaan menossa näihin energiatehokkaisiin ratkaisuihin ja se tulee näkymään. Ja vielä kun Kallioparkkia, se on hyvä asia, että se tulee. Meidän ydinkeskusta tulee kehittymään. Pekka otti tuossa alussa, kun 10-15 vuoteen ei ole keskusta kehittynyt. Muutama asia on tullut, rotuaarille on tullut nyt lämpö sinne tai lumensulatus ja tämä Stockmannikin sinne tuli, mutta ei ole muuta tapahtunut. Me odotetaan seuraava 15 vuoden aikana kovaa rynnistystä sinne. Voi tulla katoksia, voi tulla teatterin alueella, sillä aukiolla jotain tapahtua. Ja me odotetaan uutta ja toivomme, että tämän Kallioparkin osalta se tapahtuisi. Mä olen Kuukasjärven Mari, käytännössä arkkitehti minäkin. Työkokemusta on vuosissa 15 vähän reilut ja työtunneissa varmaan 20, niin kuin
kaikki tietää arkkitehtit vähän työnarkomaaneja, mutta käytännössä on ollut rakennussuunnittelu puolella sekä Oulussa että Helsingissä hyvin monenlaisissa projekteissa. Ja sen jälkeen on siirtynyt maankäytön puolelle, jossa on ollut ihan kaavoittanut ja myös kilpailuttanut arkkitehtejä sekä maankäytön että rakennussuunnittelun tehtäviin. Niin minusta tässä on nyt 2 perusongelmaa. Paitsi tuo, mitä Sipi äsken sanoi, varmaan rakennuttamisessa tai kilpailuttamisessa on se ongelma, että kuntapuolella ei ole osaamista, mutta ei myöskään voi kuvitella, että ihmisillä, jotka ryhtyy rakennushankkeeseen, on sitäkään vähän osaamista. Ja toinen vielä isompi ongelma on se, että me ollaan ulkoistettu tämän kysynnän ja tarjonnan kohtaaminen kiinteistövälittäjälle minkäänlaista kokemusta eikä koulutusta oikeastaan kummastakaan. Minusta se on se, mihin meidän pitäisi puuttua aika ehdottomasti. En tiedä, toivottavasti täällä ei kovin monta kiinteistövälittäjää paikalla, mutta ammattini puitteissa on törmännyt aivan törkeäseen siis asiantuntemattomuuteen. Ei perustermejä edes tiedetä. Ei kaavoittamisesta eikä rakentamisesta eikä yhtään mistään muustakaan juuri. Hieman provosoiva kommentti, mutta uskoisin, että kaikilla muillakin on koko lailla samanlaista kokemusta. Ja faktisestihan se on tiedetty tosiasia, että kiinteistön välittäjä saa välittämästään asunnosta enemmän kuin arkkitehti, joka on suunnitellut sen. Ei se ole minkäänlaista realismia. Ei kyllä varmaan kyllä paljon sanomista. Minkä takia me ollaan ulkoistettu se? Jyrki Tasa on sanonut, eikö se ole professorina täällä Oulussa? Oli. Oli, okei. Okay. Niin se on Onneksi. sanonut, että asuntosuunnittelu on arkkitehdin kallein harrastus. Eli se on todella mullakin ihan harrastuspohjalta ja omasta selkänahasta tämä revitään, että ne suunnittelupalkkiot on sellaisia, että siinä pitää arkkitehdin todella perustaa sellainen liukuhihna, jolla suoletaan sitä samaa pulkkia vaan, niin silloin ehkä saadaan työntekijöiden palkat maksettua sopivaa, mutta tämä on varmaan meidän omaa syytä, ammattikunnan omaa syytä, ja tästä pitäisi tulla ylös, ei se vaan harrastuksena. Arkkitehtien pitäisi perustaa sellaisia toimistoja, jotka yhdittää näitä. Mikä se on käytännössä tehnyt? Niin, no se, että mä arvostelen, niin sehän on oma oksa, niin kuin todettu, että meidän toimisto tekee paljon julkista rakentamista ja peruskorjausta ja muuta, ettei se ole siitäkin, mutta ei mulla paljon kerrostaloja pyydetä suunnittelemaan. Saisiko ihan pienen? Onko sulla? No joo, just se, että kun on asuntotuotanto, mutta kun koteja pitäisi tehdä, niin se on semmoinen, semmoinen nopeasti suunniteltu niin kuin tuotannon ehdolta suunniteltu asunto, niin harvoin niin kuin siitä puuttuu se kodikkuus, mitä se sitten on sitä, vaikka että tulee paristakin suunnasta valoa ja on niin viihtysää. Ei muuta. Mutta eikö koti synny vasta sitten, kun asukas sinne oikeasti muuttaa siihen tilaan? Ehdottomasti näin, mutta siis on asuntoja, jotka soveltuu huomattavasti paremmin kodiksi kuin sitten muut. Jos mikki kulkee, niin saa pienen kommentin sinne vaan Tainalle. Tainalla varmasti hyvä kysymys ja kommentti. Mutta siinä vaan se, että mua on kanssa ihmetyttänyt rakennusliikkeessä, mäkin saadaan nyt omaa oksaani, mutta se, että minunkin oksaa. Joo, sahataan kunnolla sitten. Joo, niin se, että vuosisopimukset eri toimittajien kanssa, materiaalituottajien ja kalusteiden osalta ja niin edelleen. Se, niin kuin, mä en tiedä, johtuuko Oulun seudulla, kyllä se varmasti vaivaa joka puolella Suomeen se, että se hintarakenne, mikä tulee loppuhinnaksi asunnolle, niin siinä jollakin tavalla tuntuu, että siellä ei ole hirveästi liikkumavaraa. Eli ne on hyvin bulkkitavaraa. Me ollaan ihan uusia asuntoja, mitkä ei ole vielä toteutunut rakennettukaan, niin asiakkaat haluavat, että me tehdään sisustussuunnitelma ja kaikki tilat uusiksi siellä kerrostalon sisällä. Ja tämä on valitettavaa. Ja miksi se arkkitehti, jos me ollaan ohjattu sille suunnittelijalle, että voiko se kääntyä suunnittelijan puoleen, niin ei ole keinoja. Sitten vasta kun, miksi rakennusliikkeet tavallaan niin kuin jyrää sen oman prosessin koneistonsa loppuun asti, että sitten ne asunnot on tylsiä. Sori nyt hirveästi tämä kommentti, mutta mua harmittaa se, että sitten vasta kun se ostaja on varma ja valmis maksamaan kaikista muutoksista, ja joka pieni muutos maksaa aina lisää, vaikka siellä poistettiin seiniä ja kaikkia muuta, niin nämä on jotenkin sellaisia, että mä olisin todella tyytyväinen, jos kaavassa määriteltäisiin
ensinnäkin alueita, johon saa vapautta enemmän. Eli siellä on kortteli, jossa on tietty rakennusoikeus, mitä voi toteuttaa, ja siihen saa monipuolisempaa rakentamista aikaiseksi. Ja sitten toisekseen se, että se viime käden käyttäjä, ostaja, asukas otetaan suunnittelun mukaan varhaisessa vaiheessa, sitoutuu ympäristöön paremmin, huolehtii siitä ja varmasti onnellisempi. Tämä olisi mun toive. Kenes rakennusliikkeen kanssa olet toiminut aikaisemmin? Mutta haluat jatkaa. Se on totta, että tietysti meillähän on tuoteistettu meillä rakennusliikkeellä nämä toiminnat ja tavallaan se, että on yhteistyökumppaneita, kenen kanssa haetaan, mutta se ei kuitenkaan estä sitä lopullisesti sitä asiakkaan päätöstä. Jos se ottaa huonekalusteet jostain muulta, keittiökalusteet, niin me vaan hankitaan ne sitten hänelle jostain muulta toimittajalta. Se vaan näin on. Että kyllä tämä asiakkaan vuoksi näitä tehdään, että ei näitä itsellemme tehdä. Toinen on sitten tämä käyttäjien kanssa yleensäkin oleminen ja sitouttaminen heti alusta ja mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Silloin niitä isoja muutoksia pystytään tekemään. OK, siellä on talotekniset järjestelmät, vesi- ja viemärilinjat on tietysti laitettu kiinni, mutta kyllähän meillä kaikkiin muihin on mahdollista työstää ja tehdä, että mahdollisimman aikaisessa vaiheessa niin päästään sitten sisältöjä suunnittelemaan järeämminkin. Kiitos. Niin, mä oon Taina Mikkänen-Koli ja olen tosiaan tekstilautakunnan puheenjohtaja nyt toista kautta ja en rupea teidän kanssa kinaamaan tästä kaavoituksesta, se on aina turhaa. Jokainen saa tietysti sanoa mielipiteensä, niin toi ihan niin yksioikoisia. Mutta sen kyllä sanoisin tuohon mitä Mika nyt viimeksi sanoi, että meillähän nyt tämä Hiukkavaarahan on tämmöinen, jonka nyt hirveän paljon pannaan toiveita. Ja siinä on tietysti mahdollisuuksia joka suuntaan, kun se on niin alussa. Niin lähettäkää nyt ihmeessä sitten näitä toivomuksia sinne, missä kaavoitusta tehdään. Ei se yhtään auta, että niitä niin kuin nyt paljon tässä tulee esiin, vaan lähettäkää sinne oikein reilusti paperilla ja vaikka esimerkiksi, että Hiukkavaarasta, kun se on niin iso alue ja se on niin alussaan, niin musta se olisi nyt aivan erinomainen juuri tämmöinen alue, jossa jonka mun mielestä voitaisiin suunnitella tämmöisiä kaavoja, jotka antaa näitä vapauksia. Ja kyllä tietysti periaatteessa olen kyllä sitä mieltä itsekin, että alueet tavallaan kaavoitetaan liian valmiiksi, että sinne ei jää sellaista väljyyttä, että voi niin kuin sitten tulla yllätyksiäkin. Mutta näin. Mitä sitten tulee tähän, että Oulussa on huomattavasti halvempaa asua kuin nyt jopa Kuopiossa. Mä hämmästyn, kun olen katsonut niitä tilastoja. Mutta se on Oulun maapolitiikan ansiota ennen kaikkea. Se on ennen kaikkea Oulun maapolitiikan ansiossa, niin kuin nämä etelän kunnat on niin kuin epäonnistunut totaalisesti. Tervetuloa opettamaan oikeasti. Jos nyt olette lukenut Helsingin Sanomia viimeisen kuukauden aikana, siinä on ollut melkein joka viikko niin kuin kirjoituksia nimenomaan tästä asiasta. Ja kyllä meillä niin kuin kaupungin geodeetikkoja nämä on jo vuositolkulla käynyt siellä kertomassa asioita, mutta kun ei siellä ole semmoista poliittista valmiutta niin kun lähteä sille tielle. Että se on maailman yksinkertaisin asia. Kaupunki hommaa niin paljon maata, että se pystyy kaavoittamaan omalle maalle. Piste. Silloin kaupunki pystyy niin kuin pitämään huolen siitä, että tulee niin kuin tasapuolisesti, että ihmisiä kohdellaan siinä mielessä tasapuolisesti, että ne on sitten niin kuin, hinnat on tasapuolisia kaikilta. Ei mennä näihin niin sanottuun maankäyttösopimuksiin, mitä siellä etelässä tehdään niin kovin paljon. Joka nyt on tästä viimeisestä Vantaan farssistakin lukenut, niin ei voi muuta kuin hiukset nousee pystyyn, kun lukee sitä kauppakeskusasiaa, jossa edestakaisin nyt sitten
tätä asiaa niin kuin veivata. Ja kaupunki on nyt ottanut se itselleen sen maanomistajan ja kauppakeskuksen välisen maakaupan. Että niin, siitä se on mitä suurimmassa määrin kyllä kiinni. Tietysti totta kai näillekin on merkitystä, mitä Marko Palonen sanoi, että täällähän on paljon rakennusliikkeitä. Se on muuten kyllä totta, että täällä on näitä kansainvälisiä ja sitten on oululaisia omia, yllättävän paljon vielä kuitenkin oululaisia omia rakennusliikkeitä ja näin päin pois. Että se kyllä, sillä on tietysti totta kai oma vaikutuksensa. Mutta minua olisi kyllä kiinnostanut kysyä se, että onko nyt sitten Ruotsissa ja Tanskassa, jotka tunnen aika hyvin niin jotenkin erilaiset nämä säädökset, kun siellä esimerkiksi tämmöistä yhteisöllistä rakentamista on tosi paljon. Jos lainasaamisessa on tämmöisiä vaikeuksia, niin miten sitä voi siellä olla niin paljon enemmän kuin täällä? Ja onko siellä sitten ylipäätään tähän rakentamiseen liittyen niin kovin paljon erilaisia säädöksiä, kun se on niin erilaista kuin mitä tämä suomalainen rakentaminen. Erikoisesti mä aina tästä yhteisöllistä asumisesta pitänyt, mutta kyllä se on aika vaikeaa täällä. No suomalaiset ei välttämättä halua, mutta siis vaan se on aika vaikeatakin, tuntuu olevan muutenkin sitten muistakin syistä. Mutta mä olen vähän skeptinen tuohon, että asiakkaan vuoksi tehdään sitä ja tätä ja asiakas haluaa sitä ja tätä ja sitten kun se ei halua, niin me ei voida rakentaa sitä ja tätä. Sehän on hirveän ongelmallinen tilanne koko tämä, se on niin kallista ja sitten suomalainen on ainakin toistaiseksi vielä aika lailla semmoinen, että se varsinkin kun tulee asumiseen ja rakentamiseen ja alueen viihtyisyyteen puhetta, niin ei suomalaiset osaa oikein vaatia. Siis meillä ei ole semmoista kansalaiskasvatusta, sanoisinko näin ihan koulusta lähtien, että me osattaisiin vaatia tasoa sekä asuinympäristöltä että niiltä rakennuksilta. Ei semmoisia koppia, kun 90-luvulla tosissaan ruvettiin rakentamaan. Mä oon itse muuttanut omakotitalosta hiljan pari vuotta sitten tänne keskustaan, tuohon joenrannalle, ihanat näkymät joelle ja 70-luvun aivan erinomainen. Ja mä tiesin, koska on hyviä pohjia tehty ja hain semmoisen aivan ihanat pohjat siinä rakennuksessa. Niin en mä tiedä, osattiinko silloin sitten enemmän vaatia vai oliko se, että rakentamisen ideologia oli silloin yksinkertaisesti erilainen aikaisemmin. Mutta nyt kun se on, aina se on tietysti bisnestä ollut, mutta kun talous muutenkin koko tässä yhteiskunnassa on niin kovin määräävässä asemassa, niin se vaatisi sitten paljon enempi kansalaisilta sitä osaamista suoraan sanoen ja tietämistä ja sitten sitä, että voidaan vaikka niin kuin yhdessä ruveta jotakin vaatimaan ja panna oikein tiukille. Eikä vaan, että katsoo, no tuolla on nyt näin paljon, nämä lehdet on täynnä asuntoja ja sitten monta pyhää, kun on itse asuntoa ostamassa, juostaan tuolla kielivyön alla ja katsellaan niitä. Onko se oikeaa oman asunnon ostamista mun mielestä? Kyllä, ei se ole. Se on kyllä, musta tämä on niin kuin Suomessa semmoinen ehkä melkein ikuisuuskysymys. 60-luvultahan oikeastaan tämä alkoi tämä koko systeemi, että rakennusliikkeet, rakentajat määrää ja kansa ottaa vastaan sitä, mitä suurin piirtein kuitenkin, mitä sitä on ihmisryhmiä, jotka osaa vaatia, mutta niitä on aivan liian vähän niitä ihmisryhmiä, mun mielestä ainakin. No joo, mä tähän niinku, en osaa vastata noihin. Tainalla oli kyllä hyviä näkemyksiä tuohon asiaan, mutta siis ajatus oli vaan se, että kyllä mä näkisin, että arkkitehti on se ammattiryhmä ja ammattilainen, joka pystyy pitämään nämä langat käsissä. Ja siis siinä mielessä, että ei se, jos jätetään täysin niin kuin levälleen se pakka ja kansalaisen toivomukset haluttaisiin
oikeasti realisoida, niin siitä ei tule mitään. Pakko siinä olla siis tavallaan ammattilainen, joka ohjaa ja pystyy kokoamaan ne. Se vaan vaatii työtä tosi paljon, siis se, että siinä oikeasti korvat on auki ja kuunnellaan, mikä se on se tavallaan se tarve ja toimintamuoto. Ja se on tosiaan työläs ja siitä ei oikein palkkaa irtoa, niin kuin Pia sanoi, niin kuin pelkästään asuntosuunnittelusta. Mutta kyllä mä näen, että jos halutaan laadukasta loppukäyttäjänkin kannalta ja kaupunkikuvallisesti, niin se vaatii, ei se itsestään tule, se vaatii sen työn. Onko Marko paljon kommentoida? Joo, ensinnäkin nämä nykyajan rakennukset niin ovat erittäin teknisiä. Jos ajatellaan, että ilmanvaihdot on automaattiset ja kaikki muut siinä, että tavallaan siinä, kun hanketta luovutetaan sit asiakkaalle, että tavallaan se asiakas osaa ottaa siitä järjestelmästä sitten kaiken irti ja toimii sen mukaisesti, niin kyllä me koulutuksia järjestellään. Ja se on vaan näin, että tavallaan halutaan antaa sellainen miten asut opas. Ja se varmaan nykyaikana sitä tarvitaan, koska kaikki ei ole tekniikasta kiinnostuneitakaan, vaan haluaa niin kuin elää ja olla. Ja sitten tavallaan tämä tuodaan lisänä, että kun vielä osaat tehdä näitä asioita, niin se eläminen on paljon mielekkäämpää, on jäähdytykset ilmanvaihdossa ja muuta, joka nykyaikana pitää olla näin. Kyllä ihmiset tarvitsee sekä työpaikalla että asunnoissa, niin kyllä sitä nykyaikana vaatimukset on kovat ja kyllä osataan vaatia. Mutta se, että mummo tulee tuolta ja muuttaa yksin, niin sitten tavallaan tämä siihen elämiseen ja olemiseen, niin se koulutus on tärkeää. Että sit se on meidän kontolla, että se tavallaan halutaan niin kuin olla siinä mukana, että se toimii hyvin. Mutta kyllä vaativia ihmisiä meillä on. Se on vaan näin. On vaan näin. Mikään ei ole noin vaan näin. Kuitenkin ihmiset aika kauan tulivat painovoimaisella ilmanvaihdolla. Joo, kyllä. Joo, juuri näin. Painovoimaisella on tultu silloin 50-60-luvulla painovoimaisella ilmanvaihdolla. Se onnistui näin, mutta sitten kun mentiin 70-luvulle, nyt korjataan. Julkisessa rakennuksessa on homeongelmia juuri näistä asioista, kun ne ei ole olleet kunnossa. Mä tiedän senkin, että ei ihmiset ole oppineet näitä koneellisia ilmanvaihtoja. Mä kävin vastikään yhden iäkkään rouvan luona kylässä ja hän sitten sanoi, että minä pyysin vävypoikaa ottamaan koko sulakkeen irti, kun sitä ei saa suljettua koko tätä ilmanvaihtoa. Että kun tämähän on tehty niihin ilmanvaihtoihin nykyisin, että niissä ei ole sitä nollavaihtoehtoa, niin siihenkin on löytynyt ratkaisu vanhemmilla ihmisillä. No ei tämmöinen kommentti, vaan tässä sanon, että kyllä mä oon ihan vähän huolissani tästä valtavasta energiapuumista, mikä on meneillään täällä Oulussakin uusien talojen rakentamiseen ja omakotitaloihin ja sitten sinne niihin moniin alakertoihin pitää rakentaa semmoiset kauheat tekniset huoneet. No millä ihmiset pärjää? En mä tiedä, onko se oikein, että niin ihmisen asumisesta tulee tämmöistä tekniikan osaamista. Että se sitten toimisi sillä lailla kuin pitää. Tuleehan sielläkin homevaurioita sitten näiden uusien määräysten mukaan tehtyä, jos sä et osaa käyttää sitä tekniikkaa. No, onko tämä nyt aivan niin kuin järkevää puuhaa? Joo, se on totta, että onko ylimitoitettu asioita ja kyllä samoja asioita mietitään ja siksi nämä koulutukset, yritetään pitää niitä, mutta onko se tarpeen, niin me mietitään sitä koko aika itsekin. Hyvä kysymys, hyvä kommentti. Mä haluan kanssa, kun mä tässä huikkasin välillä, eikä tarvita jäähdytystä. Jotenkin kyllä se asuminen aina on asuttu ja se on hyvin yksinkertaista. Ja Pia sanoi, että se ei tarvitse kuin periaatteessa vessan ja retkipatjan ja frangian lattialle. Siinä sen kummempaa tekniikkaa. Vähän kattoo pään päälle. Mulla on siinä koneellinen ilmanvaihto, mutta se on asuntokohtainen, huoneistokohtainen kone. Joo.
No meillä tähän esimerkiksi, mä kannatan niin kuin kestävän kehityksen mukaista rakentamista ja nimenomaan lähinnä se, että energiaa säästetään tavallaan siinä niin käyttökustannuksia myös siinä, että on hyvin lämmöeristetyt talot ja tiiviitä taloja. Se tiiveyshän nyt siellä nostaa yleensä sen energialuokan ihan omalle tasolle, jos se saadaan onnistua. Ja se edellyttää sitten sitä, että siellä on koneellinen ilmanvaihto ja se on hallittua se ilman kierto. Ja jopa mua pelottaa se, että kun mennään nollaenergian tasolle tai passiivitasolle, että miten se, tuleeko se sitten nimenomaan liian kuuma, sitten, jos siinä ei ole sitä jäähdytystä. Mutta kyllä se nimenomaan se rakennuksen suunnittelussa pystytään ottamaan huomioon, että etelän ikkunat on eri asia kuin pohjoiseen avautuvat ikkunat. Mutta hyvällä suunnittelulla ja muuten kyllä tämä on ihan hyvin hallittavissa. Ja ei se asuminen mun mielestä mikään kone ole, että se on ihan luonnollista yksinkertaista rakentamista minun mielestä. No mä jatkan tällä kriittisellä linjalla. Käytännössä nämä energiamääräykset ja muuthan on hyvin pitkälti lainsäädännöstä lähtöisin. Ja se mitä on seurannut tässä parikymmentä vuotta, 15 vuotta aika tiiviisti, niin tuntuu, että lainsäädäntö pakotetaan niin kuin käärme pyssyä ja sitten vasta ruvetaan miettimään, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Niin passiivirakentaminenkin näillä leveysasteilla ei ole kauhean järkevää. Meillä on niin suuret lämpötilaerot, että siitä syntyy väistämättä märkyyttä tai kosteutta rakenteisiin. Mutta komppaisin Tainaa kyllä kovasti tuossa maapolitiikka-asiassa. Oulun seutuhan on 15 vuotta tehnyt jo yhteistä maapoliittista yhteistyötä. Oulun seudun yleiskaava aloitettiin 1997. Saatiin lainvoimaiseksi 2000 ensimmäisenä Suomessa. Hädituskin oli maankäyttö- ja rakennuslakiin tullut, eikä vielä silloin ollutkaan, kun vasta 2000 tuli mahdollisuus Esmoiseen. 2005 saatiin ympäristöministeriön hyväksyntä sille ja Oulun seudun maankäytön toteuttamissuunnitelma, vaikka onkin sana hirviö, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että täällä ollaan mietitty, missä on asumista, missä on työpaikkoja, missä on ihan koko kaupunkiseudun kannalta. Ihan varmasti se on vaikuttanut asumisenkin hintaan. Mulla olisi taas ihan paluu tähän nykypäivään ja varsinkin ihan tämän keskustelun periaatteessa aiheeseen. Eli miten tällä hetkellä Oulussa toteutuu tämmöinen asukaslähtöinen asuntorakentaminen? Ja kuinka pitkässä kuusessa ollaan vaikka siitä, että päästäisiin tuommoiseen raakatilan mahdollisuuksia ja saataisiin semmoisia rakennettua? Siinä on ala-asiantuntijoita monia. Mari varmaan voisi vastata siellä kaavoituksen näkökulmasta ensin. Kuinka kaukana? Niin, kuinka kaukana olla siitä, että saataisiin. Mikä on tilanne tällä hetkellä Oulussa asukaslähtöisessä asuntoon? Itse asiassa tämä oli mun unohdin äsken sanoa siis. Tämän 2000, kun tuli tämä uusi maankäyttö- ja rakennuslaki, siinähän otettiin vuorovaikutteinen suunnittelu kaavoitukseen. Käytännössä tämänhetkinen vuorovaikutteisuus, mitä pienempi kunta, sitä vähemmin se on, ja se on lähellä sitä, että se on pari kertaa nähtävillä, sitä se hyväksytään. Jossakin suuremmissa kaupungeissa on vuorovaikutussuunnittelijoita kaavoituksessa, mutta käytännössä samankaltaista vuorovaikutusta varmasti tarvittaisiin asuntosuunnitteluun ja muuhunkin suunnitteluun. Ja juuri tämän kohdan on kiinteistövälittäjät tällä hetkellä napanneet, että käytännössä rakennusliikkeiden ja suunnittelijoiden ja asukkaiden kommunikaatio on hirveän pientä. Ja täällä Oulun seudulla tehdään asukasbarometreja, jossa kysytään, mitä ihmiset haluaa. Nyt just tehtiin haja-asutusalueiden asukkaiden kysely. Käytännössä ihmiset haluaa edelleenkin. Ne kuvittelee, että se ideaali on se, että on 5000 neliötä ja oma talo sillä keskellä ja kaikki naapurit kaukana. Mutta ei täällä Oulun seudulla oikeastaan semmoisia visioita tehty, että mahdollistettaisiin nimenomaan se omakotitalo kerrostalossa. Siis palvelut on lähellä, mutta on silti väljyyttä. Sitä mahdollisuutta ei ole. Mä haluan yhdestä projektista kertoa, mikä meillä on suunnittelupöydällä Metsokankaalle. Mun mielestä Oulussa on kuitenkin hirveän hyvä, terve asenne rakennusvalvonnassakin, että siellä on kortteli, jossa nyt valistunut rakennusliike on lähtenyt toteuttamaan korttelia siitä lähtökohdasta, että arkkitehti nyt tässä tapauksessa meidän toimisto luo puitteet, että se noudattaa kaavamääräystä, mutta siellä on annettu sen verran väljyyttä, että siinä pystytään niin se koko
kortteli saamaan yhtenäiseksi. No kaksikerroksisuus niin ehtona, mutta siinä on sen verran joustoa, että siinä pystytään saamaan kortteli kaksikerroksisen näköiseksi. Mutta myyntitilanteessa tämä rakennuttaja tarjoaa tietyillä pohjilla ja sitä pystytään muokkaamaan asukaslähtöisesti sellaisen asunnon kuin se haluaa, sen kokoisen kuin se haluaa, siinä korttelin mittapuussa sijainniltaan sinne, minne se haluaa ilmansuunniltaan. Ja ensimmäiset on aina parhaassa valintatilanteessa ja nämä yhdistetään ja nimenomaan keskelle nyt tulee sitten lähiviljelyä ja tavallaan ei tarvitse erikseen olla jotain tai siis mitä noin siirtolapuutarhamökkiä jossain kaupungin reunoilla, vaan se on ihan normaali asumiseen kuuluvaa lähiviljelyä ja puutarha-asumista. Mun mielestä tämä on niin kuin tätä päivää, jos sen haluaa napata tavallaan siinä, että kyllä siksi mä rohkaisen muitakin arkkitehtejä siihen, että lähtekää vetämään omia visioitanne. Ja sitten mä uskon, että jos siinä on painavat perusteet, niin meidän Oulun virkamieskoneisto ja poliittinen ilmapiiri on se, että täällä halutaan olla kehityksessä mukana. Toinenkin muuten kohde on Kempeleessä, jossa nyt ollaan aloittamassa tämmöistä rivitaloa, jossa asukas saa ostaa määrätyn neliömäärän ja käydä arkkitehdin kanssa suunnittelemassa, mitä hän sinne haluaa. Mutta... Joo, ihan kommenttina tuohon. Meillä on useita eri kerrostalohankkeita Oulun seudulla menossa ja kaavoituksen kanssa on erittäin hyvä yhteistyö. Vuorovaikutus on erittäin hyvää. Siinä on, katsotaan sen tonttialueen kaavalliset asiat ja keskustelu on avointa. Yhteistyön tavoite on molemmin puolin. Mä pelkästään näen erittäin aktiivisena otteena meidän suunnittelijoiden, meidän asuntotuotannon vetäjien ja Oulun kaupungin kaavoituksen puolen niin erittäin hyvää yhteistyötä. Onko mitään ongelmia? No tietysti ainahan joka hankkeessa on tiettyjä asioita, oli se tontti missä tahansa, niin ainahan sieltä tulee, jotka sitten päätetään, että näin mennään eteenpäin ja löydetään se yhteinen näkemys kaupunkikuvallisesti, rakennuksen toteuttamiseksi ja alueellisesti se näkymä, viihtyisyys ynnä muu, niin siinä en ole kyllä nähnyt. Mielestäni on hyvä, meillä on ammattitaitoinen kaavoittaja ja kaavoituspäällikkö. Saanko mä tähän väliin kommentoida vielä? Siis lähinnä ehkä sitä, mitä tarkoitin, niin käsittääkseni nuorempien ihmisten keskuudessa trendinä on se, että halutaan asua keskustassa koko elämä. Ei lähetäkään sinne lähiöön. Ja sitä, mitä me ollaan seuturakennetiimissä mietitty jossakin vaiheessa, että on pakko tulla jossakin vaiheessa Oulun seudullakin kyllästymispiste siihen, että omakotitaloja alkaa olla niin paljon, että ei enää uusia voi rakentaa. Ruvetaanko sitä siinä vaiheessa sitten purkamaan niitä vanhimpia? Mutta nimenomaan keskusta-alueella pitäisi olla enemmän just tuommoista iloisen tyyppistä ideointia, että saataisiin semmoista väliä, tilaavaa kerrostalotilaa, että ihmiset pystyisivät asumaan palveluiden lähellä. Minä ainakaan henkilökohtaisesti aio ikinä ostaa henkilöautoa. Haluan asua keskustassa. Tällä hetkellä asun Etulöytyssä ja mua ihan järkytti se viimeisen, haluaisin käyttää sanaa kötöstys, mikä siihen on ilmestynyt. Semmoinen valtava kerrostalo, missä suurin asunto on 58,5 neliötä. Se on sitä nykyaikaa. Mä haluaisin sen vielä yhden näkökulman, että en näkisi asiaa niinkään ongelmakeskeisenä, että missä ongelma, mihin parannus, vaan nimenomaan jatkuvan prosessin kehittämisestä on kysymys. Ja haluaisin kuulla nyt esimerkiksi Oulun kaupunkikuvan ensi fiilikset, mitä on Piialla ulkopuolisena tarkkailijana. Sä oot päivän nyt tutustunut kaupunkiin ja fiilistellyt, että onko se niin kauhean vai että onko se niin, että täällä paikalliset arkkitehdit näkee esimerkiksi jonkun radan varren kerrostalon monotonisuuden ja kaiken ongelmina, vaan mitä mieltä Pia olet Oulun kaupunkikuvasta? Mä joudun nyt sitten paljastaa sinne, että tämä on mun eka kerta Oulussa. Joo, mutta sen takia mä tulinkin tänne aamulla ja halusin ihan niin jalan kulkea ja fiilistellä vaan. Mulla oli kyllä Pave Mikkonen oli antanut mulle Oulun arkkitehtuurikirjan, mutta mä ajattelin, että mä en mene yksittäisiin kohteita, vaan mä niin fiilistelen tätä kaupungin tunnelmaa ja mähän on aika innoissani tästä että musta täällä on hyvä
semmoinen elävä katunäkymä, missä tahansa mä nyt tuolla keskustassa kulinkaan, niin se niin kuin vaikutti mulle hirveän elävältä ja monimuotoiselta. Ja se, että rakentaminen on pysynyt täällä ainakin keskustassa niin kuin matalana, niin se oli semmoinen viihtyvyystekijä, mitä mähän on nykyään tuolla ollut vähän aikaa tämän vuoden tuolla Rovaniemen kaupunkikuvatyöryhmässä. Ja siellä sitten pohditaan myös tätä korkearakentamisen ja matalarakentamisen suhdetta ja kaupunkikuvaa ja katutilaa. Että mun täytyy sanoa tästä Oulusta, että ollakseen niin kuin valtava iso kaupunki, niin toi niin kuin mittakaava täällä keskustassa on pysynyt mun mielestä tosi hienona. Tämä nyt on ihan tämmöinen naivi ensimmäisen fiilistelyn kommentti. Vähän ammattimaisempi. Joo, no. Kiitos. Mut mun piti sanoa jotain tuosta politiikasta, että kun sä sanot, että se on niinku politiikan tulosta se näin, niin silloinhan pitäisi niinku ihmisille tehdä tiettäväksi se, että kun ne menee äänestämään ihmisiä näihin lautakuntiin ja muihin, niin ne niin katsoisi, että ketkä niin oikeasti poliitikot on oikeasti kiinnostunut rakentamisesta. Ja tämä pitäisi tehdä paljon läpinäkyvämmäksi sitä, että millä tavalla mikä koneisto tuottaa meille näitä asuntoja ja mitkä asiat siihen vaikuttaa siihen ketjuun. Että ei se ole vaan se, että kun Helsingin apulaiskaupunginjohtajana oli aikoinaan Pekka Korpinen, niin se rakasti sitä, että se meni telkkariin ja haukkui arkkitehtejä. Että arkkitehdit on syyllisiä tähän, että meillä on niin kuin tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä. Ja mä aina niin kuin kiusattelin sitä Korpista siitä, että joku liuta, että se on rakennuttajista kiinni, että se on niin kuin, että viisaat rakennuttajat, niin kuin, että mä peräänkuulutan viisaita rakennuttajia, että rakennuttajat kuitenkin niin kuin päättää näistä asioista, eikä ne ole pelkästään edes rakennuttajat, vaan siellä takana on niin kuin poliittista päätöksentekoa ja vaikka mitä rakennusteollisuutta, joka on niin kuin sellainen iso peikko, johon ei oikein pysty tarttumaan, mutta joka kuitenkin siellä niin kuin taustalla jyllää. Esimerkiksi siinä tilanteessa, kun meidän loft-talolle etsittiin urakoitsijaa, niin ei löytynyt yhtäkään, ei kukaan ollut kiinnostunut sen rakentamisesta. Niin mikä tämänkin taustalla on? Siis koko tämä, niin kuin sanoit, että ihmisiä pitäisi kouluttaa niin kuin jo koulun penkiltä varmaan niin kuin keskustelemaan. Niin kuin, tätä sanastoa ja muuta pitäisi paitsi kiinteistövälittäjille, niin myös muulle kansalle opettaa kulttuuria, siis keskustella. Tämä on varmaankin hyvä vaihe lopettaa tämä paneelikeskustelu, kun Oulun katukuvaakin sai niin noin myönteistä palautetta. Kiitoksia paneelin osallistujille ja yleisölle yhtä lailla, että täältä tuli tosi hienoja kysymyksiä. Kiitoksia. Kiitoksia.